toi on mahdollista. Mikä on pisiili? Joulu on taas, riemuikkaa nyt. Terve ja eipä hei, se on Sakkepelistellä taas. Tervetuloa tänne Gamer Dashin pariin pitkästä aikaa. Tää sarja meni noin 9 kuukautta sitten tauolle, koska mä olin pelannut oikeastaan kaikki kauntlet, että mä pystyn pelaamaan. Ne oli meidän loput aika vaikeita kauntletteja. Ja tosiaan 2.2 päivitys on tullut tähän peliin viimein. Ei se mennyt kuin semmonen päälle 6 vuotta. Ei vaan se ollut pitkään meimaaltu, että tää ei tule koskaan tää 2.2 päivitys, mutta kyllä tää nyt tuli viimein. Mehän ollaan tosiaan tässä sarjassa aikaisemmin, niissä vähän kämäsissä puhelinvideoissa ollaan pelattu kaikki nämä kentät läpi, mitä täällä on. Mutta nyt meillä on uusi kenttä nimeltä Dash, joka on ensinnäkin ihan tyhmä nimi. Eli Finger Dashin jälkeen meidän kenttä on vaan Dash. Eli varmaan seuraava kenttä on sitten Ash, en mä tiedä. Sitten täällä on myös uusia platformer-kenttiä. No tässä 2.2 tuli siis ihan sikana uusia asioita. Tähän tuli myös semmonen uusi game-moodi tai semmonen, että sä voit niinku liikkua oikealle ja vasemmalle mitä sä haluat, että sun ei pakko mennä niinku itsellä eteenpäin. Että täällä on semmosia kenttiä. Minä luet tuon meneessä? Okei. Okay. Tämä vaikka on ollut hylätty jo vuosia. Voimme katsoa vähän sen, mutta ei voi pysyä pitkään siellä. Rup katsoo aina. Eli täällä on kai näitä... mulla on huono fiilinki tästä. Okei. Okay. Eli täällä on kai näitä niinku platformer-kenttiä. Joo, täällä on 4 kappaletta. Sitten saa kerroksia jotenkin. Mä en tiedä, tässä vielä enempää kuin 4 kenttää. Mutta joo, nyt tässä videossa muodataan tää uusi kenttä nimeltä Dash. Mä oon nähnyt tän kentän kokonaisuudessaan pari kertaa. Et mä tiedän osittain mitä olettaa tässä, mutta... Joo, tää on 200 tähtiä. Onks tää yhtä vaikea kuin Finger Dash? On näköjään. Okei. Okay. Mä tiedän ainakin tän alun, koska se on nähty sneak peekissä monta kertaa. Mutta eiköhän mennä. Dash. Mutta se on nyt pelaan koneellani, enkä puhelimella, kuten aikaisemmissakin omassa videossa. Wow, nyt sitä on siistiä viimein päästä itse pelaamaan tätä tälleen. Tai johon mä siinä GDPS-serverissä pelon pari kertaa tätä. Mutta on niinku se virallinen. Kerätään myös kaikki kolikot tässä. Mä en tiedä kuinka vaikeita kenttä tulee olemaan, mutta... Tää on alun ainakin osa. Gamer Dash! Wow, meillä on Swingopteri, uusi game mode. Täällä kun klikkaa, niin vaihtaa painovoimaa keskellä ilmaa. Vähän niinku pallo, mutta eri lailla. Oi. Okei, tätä pidemmällä mä oon ikinä nähty. Mitä? Oi. Onneksi mä saan side readata. Okei, mitä sitten? Kato, kuinka hyvin mä pelaan. Mä oon ihan ammatillinen, voi himpto. No. Okei, mä ehkä mennään practice modeen. Ei mä tiedä, mä sain 38% heti. Kyllä mä varmaan practice modeen mennään, joo. Miten sitä, tässä taitaa saada sen nykyään se jotenkin jutu, että practice modeen voi kulattaa kentän oman musiikin. Mä saatiin 38%, mä en tiedä, onko se tossa on täällä asetuksissa. No, mä en nyt löytänyt sitä ollenkaan, mutta... Kuullaan se musiikki sitten, kun päästään se ykkösellä tää, niin kuullaan musiikki kokonaisuudessaan. Mun tämmöset on täällä kolikot, mun pitää jättää ne tässä samalla, kun mennään practice modeen. Eli otetaan tosta practice mode. Ai että ihana practice mode musiikki. Okei, missä nämä kolikot on? Ensimmäinen tulee varmaan ihan kohta vastaan. Voitetaan tarkkailla kolikoita. Aha, kuolin tossa. Hei, onks tuo alhaalla kolikko? Siellä on kolikko, okei. Okay. Eli miten me saadaan se? Pitäis meidän niinku... Hyppätään tossa ja hyppätään... Ei tohon oikein ylty. Panetaan tota ja sitten tällä. Mut sähän kuolet vaan tosta. Jos panetaan nää kaksi... Aa, tollaisen sä, sun pitää panna ylimääräistä. Okei, tossa on ensimmäinen kolikko. Ja jos mennään eteenpäin tässä tällä. Tää on kyllä siisti uusi game-moodi. Tää on mennä aika haastava tää Swingopter. Ei ole mikään helpoa. Mutta ton nimihän on periaatteessa vaan swingi. Mistähän mä löydän kaksi muuta kolikkoa? Ne tulee varmaan aika hyvin piilotettuja. Koska mä ainakaan vielä näe yhtään mitään kolikkoa missä. Musta tuntuu, että mä oon mennyt jo yhdessä, mä tein ohitte. Mä mennään koko kenttä kokonaisuudessaan. Eikä voi vaikata kenttä vaikuta tää. Et ei oo niinku, ehkä mä oon vaan hyvä. Voi sekin olla. Eli päästään tossa irti ja painetaan tosta tollaan ja okei. Okay. Sitten tulee näitä uusia orpeja, okei. Okay. Mä en tee muuta kuin yhden kolikon sijaan, niin mä tää katsoa videosta varmaan. Oho, mikä tää on? Tää on siisti kohta. No mennään ylös. Okei, okay, mennään seiniä pitkin. 3, 2, okei, okay, tässä on tommonen lähtölaskenta. Tää on siistiä, mitä tapahtuu? Okei, mulla... Mä taisin muuten saisko saada sen toisen kolikon, vai sainko? Mä en oo yhtään varma, miten ne muut kolikot saadaan, mutta mennään tää kenttä nyt loppuun asti. Apua! Tässä pitää lentää tollain, okei. Okay. Tää ei kovin vaikata kenttä, joka vaikuta, vaikka tää onkin insane kenttä. Okei. Okay. Ehkä mä oon saanut treeniä GDPS-serveriltä. Oi, mikä tää on? Eli... Oh, tässä on aikaa kyllä, okei. Okay. Missä ne kaksi vikaa kolikkoa? Nekan mä löysin. Ainakin olettavasti eikä huijujala kuole tossa. Tää on tosi helppo kenttä kyllä, kieltämättä. Okei. Okay. Onko siinä maali? Siinä on maali. Okei. Okay. Eat, sleep, dash, repeat. Okei. Okay. Mä menen katsoa YouTubesta, missä ne kaksi muuta kolikkoa. Mitä?
Toi yksi on ihan mahdottomassa paikassa, toi toinen kulikko on ihan mahdottomassa paikassa. Ei hyvää päivää. Tästä ei tuu mitään. Toi on vaikee kohta kyllä toi. Aha. Apua, tää on ihan sikouta praktis. Mun ei saa. Ui. Noin. Eli tässä pitää vaan päästä irti. Joo, joo, joo. Se on tosta ylös. Mä missasin se. Toi on sika vaikee kolikko. Mitä hemmettiä? Ei sun pitää niinku antaa täällä mennä ja sit tolla. No ei se on mahdoton, mutta se on kyllä vaikee kolikko toi toinen. Eli siinä oli toinen kolikko. Okei, nyt tulee kolmas kolikko. Eli mun käsittääkseni se pitää vaan rämpätä. Eli kohta kun tulee tää lähtölaskenta, niin pitää rämpätä. Eli nyt mä rämpään. Joo, se ilmestyy tuohon se kolmas kolikko. Joo, joo, eli tuossa pitää rämpätä. Nice, on tosi helppo toi kolmas kolikko. Loistavaa. Eli voidaan varmaan nyt mennä, joo. Toi toinen kolikko on selkeästi vaikein näistä. Kaksi ekaa on aika helppoja. Eiköhän mennä, ykkösellä. Nyt lähtee. Dash. Edelleen vähän tyhmä nimi, mutta... No, minkäs teet? No kyllä bangeri biisi osataan. Mä en malta, että mä kuulen tämän koko biisin läpi nyt tässä kentässä. Noin, toi on helppo toi kakolikko. Nyt lähtee. Geometry Dash. Toi on niin eeppinen. Tässä swingopterilla voi oikeasti menettää hallinnan niin helposti. Sen takia se toinen kolikko on vaikea, kun se on swingopterilla saatava kolikko. Toi on vähän jännittävä kohta tämä. Ei mahdoton. Nyt, toinen kolikko, come on. Ei, ei, mä sain sen, mutta... Mä kuvitin, että mä kuolin tossa ennen. Come on, mä olin ihan, mä kuolen tossa, mutta sit mä en kuollutkaan, niin... Mä tekin panikoin. Mä sain sen kolikon, mutta mä kuolin. Noniin, uusi yritys. Aaaaaa! Swingopteri! Toi toinen kolikko on niin vaikee. Mä en hallitse tuo swingopteria, come on! Mä tuun kuolee tossa kohtaa niin paljon. Mutta kun mä en edes pääse siihen kolikon kohdalle, mä kuolen ennen sitä. Mä menetän aina hallinnan tossa, hemmetti. Vintti koira, miten mä saan practice modesta ton kolikon niin nopeesti? Sama kohta! Nyt mä oikeesti, nyt alkaa keittää. Toi toinen kolikko, siis jumalauta, siihen on vaikee tähdätä. Mä en halua tästä toista kolikkoa enää ikinä uudesta. Ei! Tähän voi kuolla! Not fair. Miks mä hyppään tossa, Miks mulla on koko ajan roska silmässä? Come on. Se on tässä sama kohta, missä mä tunnen sen roskaa mun silmässä. Joo, tollain toi kuuluu ottaa. Noin. Nyt, jes, loistava. Nyt ei kustata tyhmästi. Come on. Pitää keskittyä kyllä nyt. Tää on siistiä, kun tää musiikki tällä menee hiljaiseksi tässä kohtaa. Come on, 3, 2, 1, joo. Sitten rämpätään. Rämpä. Kolikko ilmestyy tuohon, nyt loppu. Loistava. Ei mitään tyhmää mokaa. Huh. Nyt, come on, mä pystyn tähän. Bangeri biisi, ei voi muuta sanoa. Nyt. Yes! Viimei! Das! Aika siisti hämääkki. Ja ufokin näköjään, kun saatiin kolikkoa. Mä en tiedä, miksi tossa meni noin pitkään. 29 yritystä, ihan liian pitkään, 200 minuuttia. Meni kyllä nyt ihan liian pitkään tässä kentässä. Se oli toi toinen kolikko. Aluksi, miksi mä oon koko ajan roska silmässä? Pois se. Niin toi toinen kolikko. Aluksi mulla kesti ihan sikapitkään oppia, miten mä syöksyn sinne. Sä vaan tiput sinne ylöspäin tällä ja sä painat kerran ja toisen kerran. Sun ei tarvitse painaa kuin kaksi kertaa, kun sä menet siihen swingopter-portaaliin. Sitten sä saat sen koliko. Sitten kun mä opin sen toisen koliko, mä kuulin ihan tyhmiin kohti. Mutta hei, nyt saatiin kaikki kolikot ja 29 yritystä meni siinä. Katsotaan paljon, mulla meni oikeasti yhteensä tähän kenttään. 42, josta nämä kaikki ei olekaan edes ollut vielä tässä videossa nämä yritykset. Mä palasin tähän vähän aikaisemmin. Mutta joo, Dash, ihan siisti kenttä. Siis kolikoilla tää on aika perisestä. Mä en tykkää yhtään tokasta kolikosta. Tää mä tykkään kuinka vaikee se on, mut mä en niinku tykkää kuinka helppoa sit noi ykkös- ja kolmoskolikkoa verrattuna kakkoskolikkoon.
Mutta hyvä kenttä. Tämä on vähän ruman näköinen loppua mieltä. Toi alku on tosi paljon hienomman näköinen kuin toi loppu tässä kentässä. Musiikki on hyvä, hyvä työtä MDK. En malta odottaa, että kuulee se kokonaan versio tästä, kun se julkaisee sen YouTube-kanavalle ja kaikkelle muualle. Se koko versio tästä biisistä. Mutta joo. Toivottavasti seuraava kenttä on sitten Ash vaan, koska muutto Fingerdashista Dashiksi. Mutta joo, mä tiedän, että Explorers on seuraava kenttä. Se ei vaan myöhästy eikä tule vielä tässä päivityksessä. Ensi kerralla mennään tänne Toweriin pelaamaan niitä platformer-kenttiä ja sitten mennään varmaan näihin Gauntletteihin, joita täällä on. Täällä on uusia asioita, mitä ei ihan unlokattu vielä. Joo. Jotain asioita myöhästynyt tässä. Mutta tosiaan tänne on tullut... mitäs tänne on tullut? World Gauntlet, Galaxy Gauntlet, Universe Gauntlet, Discord Gauntlet ja Split Gauntlet. Joissain näissä on demonikenttiä. Oliko se Galaxy Gauntlet? Joo, tätä ei tulla pelaamaan kanavalla läpi ikinä. Ei myöskään tätä tulla pelaamaan. Discord on helppo, tämä voidaan pelata. Split Gauntlet, se voi olla aika vaikea, mutta ehkä me päästään sen läpi. Ihan perkeleen hyvältä vaikuttaa tämä päivitys ja en malta, että pääsee pelaamaan lisää. Ja, joo. Tästä pitää videosta. Laittakaa tälle videolle tykkäystä. Jatkaa mukana. Mulla on semmoista. Ja mennään tulevissa videoissa striimeissä. Siihen asti se on outro aika.